No ennen kaikkea työpaikkoja, mutta myös aikamoinen imagoetu tämä on meille. Me voidaan tällä tavalla näyttää muillekin, että pienellekin paikkakunnalle kannattaa tulla yrittämään. Meillä on nopea päätöksentekoa, meillä on edullisia tuotantotiloja, meillä on sitoutunutta henkilökuntaa. Mikä on se arvo, jota ei oikeastaan voi rahassa mitata sillä, että tällainen tehdas putkahti kylään? Aivan, eli kaikista isoin kilpailuetu meillä on tämä yhteisöllisyys. Meillä on hullun hauska jalkapallo, Reiska MM-ottelu, josta kaikki alkoi. Eli jos ei tätä ottelua olisi, jos ei sitä hurjaa yhteisöllisyyden voimaa sen tapahtumaan pystyyn juoksemiseksi olisi tällä paikkakunnalla olemassa, niin ei olisi myöskään ompelimoa. Ja kaikki taisi alkaa taksikuskin eli Huttusen Manun ideasta, pähkähullusta ideasta. No niinpä. Ja kaikki nämä pähkähullut ideat taitaa olla näillä aika pienillä paikkakunnilla syntyneitä, eli tämmöiset hullut kesätapahtumat, ne on aika pienillä paikkakunnilla. Eli siellä löytyy sitten kuitenkin se yhteisöllisyyden voimat. Kun joku saa tämmöisen hullun idean, sitä ehkä ensin vähän epäillään, että onkohan toi nyt ihan järkevää ja nauretaan ja mitähän tosta nyt tuleekaan. Mutta sitten kun jengi innostuu, niin sillä on paljon voimaa.